Lukukeskus on asiantuntijajärjestö, jonka tärkeimpänä tehtävänä on puolustaa kaikkien tasavertaisia edellytyksiä lukea ja oppia lukemaan. Ja me tehdään sitä aika monin eri keinoin. Yksi on kirjailijavierailut, eli toimitaan vähän niin kuin tällaisena kirjailijoiden ohjelmatoimistona valtakunnallisesti. Lukukeskus toteuttaa myös monenlaisia hankkeita ja selvitysprojekteja lukutaitoon liittyen. Ja sen lisäksi Lukukeskus julkaisee kahta kirjallisuusmediaa, eli ammattikriitikoiden Kiiltomatoa ja Lukufiilistä. Lukufiilis on nuorten nuorille tekemä kirjallisuuslehti, joka toimii verkossa. Me tarjoamme nuorille kirjavinkkejä, kannustamme nuoria lukemaan ja edistämme nuorten lukutaitoa. Ei tehdä Tervetuloa luomaan hyvää lukufiilistä.